Aspettati. Lataa se paska. Tyyri. Vai meinaa ne, että mä pistän niiden joukkueen itkemään? Epäilen. Tällä tasolla vittu. Keskustelin. Ei oo PL. Oh, yks PL. Oho, vaunun takana oli piilossa yks. Mä menen al. Savua. Flässi. Joo, minä tuun peillä purkkiin. Sillalla. Sillalla yks. Joo, peiltä tulloo yks. Piikka, piikka. Älä piikka. Nelosena. Ei näy. Tulkaa se sieltä. Meinaatko? Aika myöhässä on, jos meinaa tulla. Yks A vie. Yks vie A. Joo, joo. Sillo. Nyt kiertä. Siis ne kiertää vaan. Nyt kiertää, tulee sellaista luultavasti, kun tässä on vielä sillo. Mene vaan. No joo. Ei vittu! Montus! Monttu! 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 Nousi ylös! Poikerin! Nätti yrit... Oho! Mä kyllä ammuin sitä ensin. Mä sun vaan kerran. En saa näkärin kärinä ampua hypästä. En jää keskä. Oho, pitkältä tuli yksi vasta. Päältä tippunut se viimeksi. Hyvä. En tiedä, tuleeko tänne muut. Vittu vaan häiritsee tuo ase tuo taivo. Oh, missä? Keskellä. Katoksen päällä. Pakko katto. Se en näkyy tietyistä kulmista. Aina välillä. Sillalta vaan läpi kaikki. Hyvä. Hyvä. Planin. Joo. Seppo plantti. Vaal. Päätä on pit. Ikkuna. Kiertää. Ai joo. Niin minä. Miks me ei naatita enää ikkun? Hä. Spelt pois, toinen meni vielä peil. Joo. Ehkä. Naatitti B. Joo. Keskä. Vittu. Osu pari kertaa vaan. B on vielä. Ei osu. Mennään. B on vielä, joo. A tyhjä. Mä oon keskellä. Sillo. Savutti. Savutti. Ei haittaa. Itseasiassa kyllä se haittaa, mä en näe ikkunaa ollenkaan. Älä niinkö sun hyppää sinne? Nee. Planiin, Seppo plantti. Joo. Tulee ikkuna. Näkyy nimi. Mä hiivin niskaan, se on ikkunas. Hyvä. Perus. Yks Anahin vasta. Ei haittaa, naatti ovil. Tullu vastaan sieltä. Teki niksut ja meni karras. Tuli sen kiitti heti. Läni. Mä katon takaa.
Kaks takaa. Ei näy enää. On tulos. Panio. Ei pääs. Yks voi olla paasas. Ovi. Toinen niitten paso. Joo. Kesken osuu 60. Hyvä. Hyvä. 6-6 mä tein tinaalin. Hyvä. Aalle kaikki. Alla, avi. Näin. Ikkuna. Näin, se jalka. Vasen puoli. Ai. Just kun osin kierretä. Normi. Ei oo se P:lle alhaalta ainakaan yhtä. Jos ei P:s palvelista. Joo. Hyvä. Alla kaks. Oho, pitkä tälle ensi pelä. Mä tuun apuun. Mennä päin. Montus. Joo, mene vaan. Mä käyn häirittämä kierrä. Mä vempi. Joo. Käy vaan hittää naatti ja tuun. Mene vaan niks häirittää. Koita olla, pysy elos. Ikkunassa avi. Joo, pysy elos. Niin. Oho! Alhaalla jossain. Joo. Niittenpä se alhaalla. Rokeska. On ylhäälle tuli. Joo. Yks tulee ylhäältä. Ikkuna. Ikkuna. Ai. Sulka. Ai. Okay, let's get it on. Kaks. Joo, mä tuun apu, mistä tullaan vastaan. Kai ei ket. Avi ja... Riff. Ai vittu, hyvä. Yritti siellä ei käy. Jep, mä kerisin just kääntyä ja ampuu yhden kunin sinne päin. En tiedä oliko lähelläkään päät. Hei, on nää käsket läpi kaikki. Tulka. Joo. Siltä yks. Älkää tulko. Täällä. Keskeltä vaan. Otetaan P. Joo. Mä kerran tätä konnektorin kautta. Oho. P-boksi päälle plant. Täällä. Ei ku A-alla on yks. Ylhäällä yks sillä. Alla yks. Vittu kun ei osu, auttikaa vaan. Did that help? Yeah baby. Me likey. Vittu ohi käskelyks. Ai saatan. Jäi tujuttaa liian pienestä kulmasta ja oli vähän liian kauan aikaa. Rampilla. Jep. Ei oo paljon HP. Varo kaavi. Hyvä. Lätkä. Pitkä. Flashille sieltä. Mutta vähän kämmäs, niin jos pitänyt vaan tulla päälle, mutta... Tule. Aina otti. Vara pitkään se, mulla toinen. Ei pitkään ku vää keskellä meinas.
Meeniks sun päällä? No. Teros. Oh? Oho. Pitkällä. 5-4 mä oon tehnyt. Kattoo Aalenis. Et kerki. Siit. Ei oo paljon. Alle puolet. Perus. Ei tuu juoksijoita. Tämä alkaa luonnistu. Nyt alkaa mennä taas ihan normaalisti. Tää vissi vaan uskaltaa mennä päälle enemmän. Tyhjää. Meidän taakse. Kaksilta. Tulee A:n kautta, kaksi luultavasti. Kato ovi. Mä menen ovi. Mä täällä. Vittu kun mä oon vaihtanut tähtiä, mä en osu tessu nää mihinkään. Mä ajattelin, että sä auttais rifleä, se auttaakin, mut vittu pistoli ei se auta yhtä. Saatana hankala sitten, kun on putoisen, kun se menee niin iso. On toi vitun ristikko, missä piste. Hyvin onnistuu flankit ilman mitään isompia huutoja. Joo, menee ihan hyvin. Uskaltaa mennä vaan. Pitää vaan jatkaa tuolla aavikolla hakkaamista ja uskaltaa mennä pienempiin rakoihin, niin kyllä se siitä taas lähtee. Hei Mikki muuta, minä luin taas Shootmania uusimpia uutisia. Okei. Ne lähettää aalloittain niitä beta-kit. Okei. Eli 3. päivä sai ensimmäinen aalto, sitten varmaan siitä seuraavat 7 päivää, saa. Niin sitten saa toinen aalto. Ja... Okei. Ei tuu pelkkää. Yksi ainakin lähti aalvi. Keskä. Aalvika. Oho, keskellä niitä pääsee alaskin. Piikka, ei vittu. Piikkas kans. Pepe. Vahinko. 3 hop. Kaikki ollaan samaa linjaa. En tiiä. Peel. Ei konnektorissa ei peeltä. 2 peeltä tullu. Joo. Kato meidän ovi. En kato, kato niks ovi. Keskellä pommi. Joo. Hyvä. Meniks katto pommi, mä kato päin. Joo. Keskellä kysy. Keskellä jossain. Joo. Aalla y- missä tää? Sivutikko. Oho, ei. Ei vittu, osuu. Onks se aal? Aal. Vittu. Mä en osu pressulla enää mihinkään. Vittu, 5-1. Aalla se on. Junan takaa, eikö oikea? Just siin. Nätti. Oho. No, kuten mä oikein tuu him. No joo. Sä oot nyt tänne it-